Tehän ootte tehnyt tosi paljon matkoja ympäri maailmaa näissä merkeissä. Ja käynyt muun muassa tuo Saksan Reeperbahnilla. Et millaisia kokemuksia sieltä? Kyllä siellä Vuoria. Joo. Pitäisikö teidän mielestä tämän tyyppistä toimintaa saada tänne Suomeenkin? Hate. Porkkana, kun se tulee aina. Joo, siitä vähän vinkkiä päättäjille. Kiitti, pojat. Kiitti. Kiitti. No joo, paneudutaan taas vähän ihmisiin. Jukka, Saatana neekeri, hyi helvetti. Millainen ratkaisu toi on sulle ollut? Ihan hyvä. Joo. Miltä toi tuntuu sisimmässä olla? Homo. Hieno tää. Onks teillä julkisesti tarpeeksi mahdollisuuksia? Vaikka perse. Ei. Vuoria. Tarvitaan. Tässä taas vinkkiä päättäjille. Nyt me tutustutaan neuvovaan seksipuhelimeen. Tää on juttu. Täällä on töissä ihana ja avoin ihminen Marjatta. Moi. Moi. Millaista tää sun työ on? Ihan kivaa. Nyt puhelin soi, kuunnellaan tarkkaan. Seksipuhelin Marjatta. No pistä munapilaa! Kiitos! Olkaa hyvä. Te olette loistavaa. Kiitos. Kiitos Marjatta sulle tästä juttutuokiosta. Nyt me siirrytään suomalaisen eroottisen elokuvan pariin. Koittakaa pysyä mukana. Terve! Hei! Minä olen Anssi Nieminen. Minä olen Jutta Schneider. Mitä sinä tarvitset? Yksi seksi riittää. Ihan perusanalle. Se maksaa. Minä olen iso mies enkä minä käy suja. Sinä olet kamala.